Jenna Laukkanen arvokisojen palkintopallilla 1,5 vuoden tauon jälkeen. Kuinka hyvältä tuntuu? Ihan älyttömän hyvältä. Tässä on ihan liikaa ollut 4 sijoja ja 5 sijoja ja niukasti karsiutumisia ja muuta vastaavaa tämän 1,5 vuoden aikana. Että tosi hyvälle tuntuu ja varsinkin tämän niin kuin vuoden jälkeen, mikä mulla on tässä ollut, tämä 2017, niin tuntuu vielä ekstra hyvälle. Millaisia vaikeuksia tähän polulle on mahtunut? No ei ole saatu ihan sellaista kautta, mitä lähdettiin hakemaan, mutta vaikeuksien kautta voitto on näköjään ja ihan hienoa kuitenkin, että tälle lyhyen rajalle pystyi saamaan tämmöisen kunnon aikaiseksi. Tai ainakin tällä hetkellä vaikuttaa, että on ihan hyvä kunto. Millaisia tuntemuksia tuolla palkintopallilla nousi, kun mitaleita jaettiin? No, en tiedä. Vähän tuntui sille, että kivi putosi sydämeltä kyllä. Että ja semmoinen, että voi vähän hengähtää ja nauttii siitä tilanteesta ja jatkaa sitten tästä eteenpäin, kunhan tästä hotellille pääsee ja keskittyy huomiseen päivään. Mutta kyllä tuossa huuli vähän väpätti ja meinasi vähän kyyneliäkin vähän valua, mutta tosi hieno fiilis on kyllä. Miten näet oman potentiaalisi tässä 50 metrin rintaunissa vielä jatkossa kehittymismahdollisuudet? Mennäänkö 29,5 sekunnin alle? Kuinka nopeasti? No saa nähdä. Kyllä me tätä otettiin jo niin kuin tänäkin päivänä jo vähän aikaisemmassa vaiheessa, mutta hyvä, että saatiin tämä nyt tähän viimeiseen uintiin. Että potentiaalia on pitemmän aikaan tässä jo vähän ollut tähänkin näinkin kovaan suoritukseen, mutta katsotaan, ei voi tietää vielä, että lähdetään kuitenkin vielä työstää ihan kaikkia rintauntimatkoja ja katsotaan, miten niistä päästään eteenpäin. No nyt kun olet ehtinyt makustella tuota finaaliuintia tässä hetken aikaa, niin oliko se sellainen täydellinen nappiuinti? No kyllä se niin kuin siinä hetkessä tuntui kyllä silleen, että nyt meni niin kuin kaikki mitä pystyi niin kuin tekemään ihan niin hyvin kuin olin suunnitellut. Totta kai kyllä sieltä varmaan kun rupeaa katsoa jälkeenpäin sitä uintia, että olisi varmaan muutettavaakin, mutta tällä hetkellä niin kuin tuntuu kyllä tosi hyvälle ja varsinkin, että kun pystyi sitä aikaa parantamaan niin paljon sitä semifinaaliuinnista, niin se oli niin kuin ihan mahtava fiilis. No olet kokenut arvokisakävijää, mutta kuinka nyt saat nukuttua ensi yönä seuraavia lajeja varten? No kyllä mä uskon, että uni tulee ihan hyvin, että tässä vaikka tämä päivä on ollut niin, niin kuin täynnä kaikennäköisiä tunteita ja päikkäritkin oli sen verran hyvät tuossa päivällä, että me veikkaan, että illalla on kyllä ihan tosi poikki ja odottaa ihan sitä, että nukkumaan pääsee. Kiitoksia ja tsemppiä muille lajeille. Kiitos paljon.